Numero saatu kaikille suklifidellä taas kokin kanssa ja totta enä, tänään Diversity Diversity kyllä hei Kyllä, Diversity ja <laughs> Diversity, okei okay, kaikki ei ymmärtänyt sitä mun vitsiä sillä no, Monet... no, Mä annan vinkki, mä annan vinkki, tässä on tällainen hieno väri, joka vähän kuvaa sitä diversitya. Mm. Diversityä <laughs> <Tyrnts. gül> Monet vaan kommentoi silleen, että nyt on käynyt pieni typo, typo otsikossa, mutta ei se oli <gül> ihan, <gül> <gül> ihan tarkoituksella sillä Mutta hei, me mennään triviaan, koska äh, Hei, no, hei, ei, ei, pä ei, mikä, pääsit ei, ei, Mä oon, et sä näe mua? Ei. Eh. Joo. Öm, um, nyt en... mä näen. No niin, nyt sä näet. Mä yritän Ä... Uh, miettiä, eikö mulla käyty tää, mutta ei. I don't, tai... mennä, mikä on yes, no, questions, eh. kill me now. Kill me... Miksi? <laughs> Miksi? <laughs> Okei, okay. Yes. okay. yes, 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 Nonin. yes. No, niin. mistä me saas Aa. Ah. Mmm, kysymys ah. on siinä. Mitä peliä okay. me pelataan? Okei, Miten pelataan? Warcraft öö. Raft, okay. kraft, kraft. A, a raft, raft. raft, minek, hei. Starcraft, joo. Nää on vaikeita, hei. No, okei. Okay. Okei, okay. vuonna Minecraft julkaisti? Mä veikkaan, 2010. 11 Okei, okay, se voi olla oh, kymmenen. Okay. Ei, ei ollut, ollut 10. ei ollut kymmenen. Mun okay. mielestä, mulla se... jotenkin muisti... Ei, me joudutaan me... alusta. Tyhmää, ei se, onneksi me muistetaan näin. Eli Elikkä... sitten vielä... Jo, sinne. Joo. Mene. Eli 2010. Joo, no, mä veikkaisin 2011. 2011. Joo, kas kokeilen. Ei What? ollut oikein. Mitä? Se on sitten 2009. Voiko niin vanha okay. ei olla? Se voi olla kyllä. Mm. Ei mitään muistikuvaa, että se olisi niin vanha, mutta no kai se sitten mm. vaan no? on. Kai se sitten on. Uh, uh, yes. Uh, yes. Uh, Minecraft. Minecraft, ei se on siinä. Tämä on tässä. Ja 2090 sanoit? Joo, ei se. Ei. Joo, okay. 2009. Kai se se, um. se on Joo, on se. Oikein. No tää on helppo. Kuka teki Minecraftin? Markus Persson. Ei, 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 se on tää. Ei, jo, se ei, se ei joo, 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 jo, joo, jo, joo, mennään joo. Senkin trolli <laughs> perään. Uh, X, accent block. End stone. What biome is naturally found? Elikkä... Mikä accent block? Mitä what? Yö, mikä biomi? Siis... Uh, mistä end stoneia löytää? Niin, mistä? Ei mitään ideaa. Uh, se, se so, so on the end, mut onko se... Onko se Enderland vai onko se The End se biome? Vai the Sky? End, se on pakko. Ei. Mulla, mä the ajattelin, end. että tässä on joku jekku, koska niin kun... Okay. ei, ei se välttämättä ole niin helppo. Se ei ollut näin helppo. Siinä pikkuhiljaa alkaa kysymykset vaikeutumaan, mikä 2009 täällä? Joo, no. Joo, ne ei ole ihan niinku loogisia välttämättä. Uh, Nathan no. um, ei. Markus. Nathan no, Se on sitten Enderland. Ei, se voi olla myös Sky. sky. Ei, oh god. Kaikki... Menna. Sky, kyllä. What? What? I knew it. What is the name of the accent, accent block? in this... Mikä, mi mi mikä on näistä? Accent <laughs> block? mikä on accent block? Onko se tämä? Mm, joo, itse asiassa minä tiedän. Ei. Eikö so, eikö chiseled so, stone brick. Uh... Eikö se so ole chiseled stone brick? Se on... No, kumpi se... se oli? Vena, oliko se monikossa vai onko se yksikössä? Vai onko se... Se, se, on, se... se... on pakko olla yksitö, yksikössä, koska cobblestone. cobblestone. Mm. E Ei ollut What? yksikössä. Ai, voi, on, <tus> on siis oikeasti, mine on pelannut hyvin kauan, mutta silti niin kuin, nämä, nämä tuottaa vaikeuksia. Me siihen toiseen. Okei, okay, se oli just se. Mikä näistä vaatii vähiten puuta, kun se kräftätään? Ladderi menee 2, 4, 2, jos läbiin oosko, ei. Oosko, eiks läbi vähän vähiten? Uh, trapdoor, slabio on vähitä, on vähitä. No, ei Venä, ah. Joo, Joo, on, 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 slabi vähitä. Oi, no niin. Meni Mitä? kerrankin oikein, kerrankin. Mitä ei voi tehdä netherissä niin normaalissa Minecraftissa, olisiko tää... Sleep. Siinä Voinko ei pysty nukkuu. Kasvatta... Voiko kasvattaa voi. puita? Mut jos sä meet netherissä nukkuun, sun sängys räjähtää. What? Näin, näin vinkkinä, kyllä. What? Sänky en räjähtää. koskaan sitten kokeilla sitä. kuka tuossa toilta haluaa siellä? Um, nukkua siellä? Placing and breaking sound niin, mitä, joo, se on itse asiassa, no. minkä äänen tekee, kun laittaa spongeen? Hienosti, ei voi rikkoa näitä. Se on, ei, se on joko dirti tai Jompi jompikumpi. Se on krässi. Se on kräässi. Joo. Oi, se oli krässi. Kyllä. Mä siis, mä muistan, kun mä oon käyttänyt spongea joskus, niin mä muistan sen äänen siitä. Tämä äh, huone on rakennettu Uu, täysin, täysin näistä palikoista ja mistä muusta. Eli uh. mitä on näissä läpit nimeltään? Mikähän ne on? Se on, olisiko se double half slaps? Uh, double half slap. Pakko Kokeile. Never ah. heard of those. Kyllä sä tiedät mitä mä tarkoitan. Glyffi, ei. Ei. Kyllä. Ja sit uusiksi. Ja sä half sä voit sanoa meille. Mikä... on half slaps. Double half. No kokeilla. Ei ollut. No, no, harvas half... Ma... lä... My, my bad. Älä vihaa, älä ah. vihaa. No hate. Osaat vai? Ei! <laughs> ei, nautta elää osaamaan, sä nättä neit. Jääpä seuraa, seuraa on. silti perään. Pikku vikoja. Mm, just, juu, just to to uh, to se. Se missä täällä on läpi. Toin, noin, ja sitten grass. Grass. Ja, eli mä oonko half? Ei. Ei double half. Eli se eh, on, oisko se slabs? Oh... Joo. Pakko olla, pakko olla. Okei, okay, se so on slabs. No, ei, checkpoint, oh, oh, kyllä. Check, no niin. How many clay blocks of clay would you would be used if converging to brick slab. Venä, ihan hetki. Tässä on, on hyvin helppo laskutoimitus. Elikkä, clay blocks. Yksi. Yksi blokki vastaa. Eli se. Ota nyt. Yksi brick blokki vastaa. Yksi clay blokki vastaa yhtä brickkiä. Me tarvitaan kolme joten se on yksi ei. Mitä mä lasken? Yksi, joten se on ei. Yksi. Mitä tällaista oikeata vastaat Mä olisin laskenut neljä. Se on <suh> ei kun mä haluan laskea tän. <laughs> se on siis... How many blocks of clay would be used if converting to brick slabs? Block, blocks of clay, eli... Blocks of clay. Ei, vastaa ykt, yhtä... Neljä kleitä menee yhteen prikki -blokkiin. Se oli, se oli kolme. Se oli kolme. No, niinhän mä olisin sanonutkin. Obsidian is no Joo, man... kolme. Älä... Miten me ollaan näin tyhmiä? Joo, mm. joo, ihan näin. Öö, millä näistä enemmän oh. tällaista kestävyyttä obsidianilla niin kuin räjähdysten no, and Portal Frame. Älä kysy, mistä mä tiesin, mutta <laughs> siis se oli jotenkin niin kuin... Mä vaan tiesin. Which of these methods would generate cobblestone? Placing lava uh -huh. above flowing water. Kyllä. Mistä me saa eniten cobblestone? Onko se tämä? Ei. Placing... Ei. Jos laava ja vesi joutuu noin kosketuksiin, siitä tulee obsidiania. Mä oon oppinut sen. Mä oon tehnyt niin monesti kämmänny <laughs> laava- tai tota koblegeneraattorin, että niin kun... Olisiko hei, tämä, tämä pakko, eli laavaa virtaava veden päälle. Yes. Joo, kyllä. Eikö siis, mikä sä sanoit? Eli siis laavaa virtaavaa, tai ei virtaava veden päälle, vaan sille, että se osuu virtaavaan veteen. Mutta jos niin. laava laittaa suoraan virtaavaan veden viereen, niin sitten tulee obsidiania. Ei, siis, ei, ei se siis, ei Virtaava se water laava. Block. Ei, se virta, ei se, source water block, vaan siis sille, että sitä vettä on jo mennä jonnekin asti. Mutta jos se silti on laava sourceen kosketuksessa, niin, niin se on Niin, siis, se laava virtaa sen päälle. Niin, niin, laava, niin. laava virtaa, joo joo. Tota, uh... tässä oli kysymyksenä, että mikä on desertin biomen numero ja mistä me tuolla Desert No, koska jos käyttää vähän niin kuin silleen viisauttaa niin sä painat F3 ja me ollaan desertillä, mutta mikä sen idea on? Mä itse asiassa tein sen, mä painoin F3, mutta mä en nähnyt tuota desertin niin mä ajattelin, että ei, ei, ei voi niin helppoa olla. B, ID, mikähän se on? Mikähän se noista numeroista on? Se on ihan hyvä kysymys, täällä on aika monta näitä id numeroita mikä niistä ei muutu ollenkaan. Öö, o, oh, I muuttuu, se muuttuu. Öö, Desert. Ööö, 95. Y no ei. 95. Ei. 95 ei ole. 95 ei ole, tota, tää on... Tota noin, Glyfi. No. Haluatko sä solvaa tän meille? Öö. All. Ol, Klu kluus. Kluusi, kyllä se on kluusi. Puh, ei ole. Kluus, Moi! Mitä? Kluus? Klu no kun mä oon silleen kluus. Se on kluusi. Ei kuusi, vaan kluusi. Huho. Ei vaan tämä! Mikä se place on? Si et sä voi... Meidän pitää... Hyvä, Glyffi. Heinoa. Ei. You yes. don't do this. Yes. No! Ohoho. Kyllä me joskus päästään täällä. No, kyllä joskus. me joskus päästään. Niin kuin... Se on kakkonen. Se ei oo kakkonen. On! Kyllä! Okei, okay, se on kakkonen, joo. joo. Boom. Elikkä... Prior birch trees were the rarest tree in Minecraft. Missä ne oli? Harvinaisin puu. mistä sitä löytyi luonnollisesti? Mun mielestä plains oli se, mistä niitä löytyi. Kokeillaan. Tai river. Nope. Tai okay. river. Se on just se tai-sana just ennen valintaa. Totta kai, totta kai. Eli uh, flowing water. EI! <laughs> Mä luulin, että se oli oikee. Mä Ei, luulin. Sä <laughs> Sorry. Ei, sä pisät mut takaa Sorry. Sorry. Ja sen jälkeen oli... se oli meille. River. Mä san, river! Mä sanoisin, että se soor... on... Let's do this faster. Fast way! Okay. Okei, tota. eli... Meillä ei ole enää montaa vaihtoehtoa jäljellä. Taiga! So, ei oo tai... Taiga on ihan... ...glyffi. No. Tämän sen edes tiennyt. Va, Elikkä, soul sand is used to grow ward. Which of these potion doesn't require net word Mitä okay. ei tarvita nether Mikä ei vaadi nether mulle Mulla ei mitään idea? <laughs> uh, I have, no. Freakin idea. Slowness, weakness, mun mielestä harmingi. Okay. Ei, weakness, weakness, weakness. Okay, let's try in. weakness. Oho. Kyllä, mä, mä oon jos, mä, niin kuin muisti muistikuvat, mistä nämä tulee mulle, niin kuin ei mitään käryä. Mi Mitäs teit? Jaa. Ah. Mitäs state? <laughs> <Mä>, teit? <laughs> mä painoin sitä nappia siinä ylös. Cliff! <laughs> mä mietin kauan, mikä se on se nappi siinä. Mä mietin hyvin kauan, mikä se on. <laughs> Ai. Uh -huh. Ole hyvä. Kiitos. Oh shit. Huh. Hey. huh. toi oli oikeasti aivan mahtava. Siis Glyfi, miten jätkä voi niin kuin... <laughs> Kill me <laughs> now. Hei, <laughs> hei, hey. miksi? Kyllä, Kyllä me ulkoa muistaan. No jäänyt syö. Oh, ei mikään EU. No niin, nyt älä, on. älä, älä kämmää. No, no, okay. Siis kato, tuossa, tuossa on snow, sitä does it to resemble... Mun mielestä on kahdeksan. Joo. No, Mä me, me kuvitellaan, se jo. on... Joo. Oh. Mm, mm. Mitä... Ö, hetkinen. Mitä uh, ei voi käyttää camp... palaamista? se oh, niin kuin... Trapdoor, chest... Mitä, millä, miten näistä ei voida käyttää bensanaa niin sijasta? Miten se nyt öö, saa. Mun mielestä mä voisin sanoa, että chestiä ei. Ei teko ehkä samaa. Oho, pystyy näköjään. Mitä? Ihme, opin uuden asian. Aina oppii uut, mutta vähän väärässä paikassa. Öö, no joo, vähän väärä paikka kyllä oppia hei uusia asioita. Se on, voi olla joku trapdoori. Oskko sai, sai? Okei, okay, saini. voi olla. It must be! Joo. Oho. Niitä saa niin paljon niin vähästä puuta, niin se voi olla. Mikä eli näistä tuota falls, Bedrock is naturally generated in the end. Mun mielestä endissä on bedrockia. Joo, koska Komaan. ne pylväät on bedrockia. Be Okei, okay, eli tää, kyllä niitä pystyy, tai se ei pystyy vetämään pistoneella, eli työntämään. Eli on... okay. bedrock cannot be Tää on helppo. Bedrockia saa ainoastaan Joo, no. No niin. Kyllä. Mitä näistä... Mitä näistä tulee sekä netherin että tänne normimaailman? Näistä... Gravel. Okay. Mä, en, Sipu, mä, en edes, mä en edes lukenut muita vaihtoehtoja. Mä en, menin vaan suoraan gravel. <laughs> mä otin C läpi. Cry mitte. me a river. Se äh, se Mi, Mikä oli se on kysymys? F. Mena. Se oli F. Eli Aa, mikä? Oliko se jotain musiikillista? Kyllä. Mikä on <laughs> okay. se ruokki, Ei mitään kärryä edes. Mikä näistä huonompi kuin mm. meillä on? Oisko... A spider Eye, Raw Fish, Carrot, Potato. Mä sanoisin, että peruna. Koska, Mäkin sano peruna. Oho. Koska kumminkin kypsä peruna on hyvä, mutta sitten niin raaka peruna on erittäin huono. Jep. Mikä tämän blogin nimi on? Mossy Stone Brick. Brick. Eh, se nyt? Joo. Monikko. Se, oli monikko. Tällä kertaa muistin. Uh, uh, smart starting... Okei. Okay. Mikä, mikä näistä vaatii eniten kräftäämistä näistä systeemeistä? Uh, mikä hän olisi? Ei. Sticky piston ei. Minecraft with hopper. Hopper, öö, minä empty mappi. Itse asiassa empty mappi sanoisin. Ei you ollut. Ar Mmm, eli sitten mennä. Minecraft with a hopper. Okei, okay, se oli Oho. se. Se oli sit se vaihtoehto. Öö, kun Clay lisättiin Minecraft alpha versio, mikä muista lisättiin myös? En. Öö, samaan aikaan lisättiin so. Exit. Se kouluisi seitsemän viikko myöhemmin. Okei, okay, no, mutta se oli aika lähellä. Se oli lähellä, mutta kaktuus. Se oli lever. Se on se lever. Se on lever. Okei, okay, se, on se leveri. varma. Olen ihan sata varma. Se on pakko olla leveri, eli ei. stone bricks tuosta. Ähm. Tyyfi, ei, ei mennä nyt ihan varmasti, että se on leveri, koska mä en nyt ihan varma ole sittenkään. No, öö. no mene sinne! Se on. Huh, kaikki! Se on se, on se, se on se, viimeinen vaihtoehto aina, oikeasti. Mikä, mikä, mikä se, viimeinen vaihtoehto on edes? Bu no sit, se on books. Ei oikein book, vaihtoehto. Se mukana. Uh, which I... or... Kultaa ei pysty lapislasulia, emeraldia, Mit... redstone ja... Tota, mitä, mitä tää nyt meinaa? Mitä muuta saa saadaan niin kun... hakattua? Which uh, or... stone pikaksella. Siis, siis, no se ole gold? Ei, kun stone pickaxe. Ei, kultaa et saa... Stoneilla. Se olisi pakko olla Emeraldi, Ei ää... Ei, mun mielestä lapis lasulia. Ei, EI! On. Oli! Hyvä. Okay. Siis Jack... mä huusin joo. E en ei, en ei. En ei. Jack O' Lantern, mikä hit. La they give off more light than torches. Mikä näistä they on? They cannot be placed ei. on top of TNT. Uh, you can okay. use them to create iron and snow golems. Pystyykö hän tekemään näistä? Ei mitään uh, idea. Ei mitään idea. If worn, looking at Enderman will make them not make them angry. Uh, näitä ei pysty laittamaan miste päähän. Se on se pointti. Eli, joo. Oikein, ni noho. Niitä ei pysty laittamaan päähän. No niin. Mä vesi, sen pystyy sellaisen kurpitsan pystyy uh, What the lowest light level mycelium requires to spread? Eli mikä on se Pienit, alhaisin? Ei light leveli. Mitään. Mä veikkaan on seiska, koska se on se suht Laki perus. seven. Ei ollut Lucky Seven. Mä veikkaisin ysiä. Se on sitten ysiä. Se on, se on ysi. luku. Mut joo. se on oikein. Se oli, se oli just siinä välissä, mitkä meille jäi niin jäljellä. no, jäljellä. Mä ajattelin, että olisi kymppiä. How tota... many different colors of wool? Eli millä, monta eri väriä on siipeillä luonnollisesti? Siellä, niin, niin. Niin, joo. mä veikkaisin kuutta. Mä veikkaan kuusta kahdeksan. Onko tälläs kahdeksan? Kuusi. Kyllä! Oho! Oh, Boom! The block of, of coal was added in a snapshot. Okei, okay. mit mitä laitettiin can... myöhemmin? Uh, stained hard and clay, semmoista no. ei ole olemassakaan mun mielestä. what uh, stained hard? donkeys, ei niitäkään ole olemassa. Uh, uh, ei name eikä kyllä. Eli karpet, mun... eikö? Onko karpet no, olemassa? Karpetteihin? Ei, ei. kun jaa. Karpet on hard, stained hard and clay. Mun mielestä se on hardened sta stained clay. Ei mitään hajua. Onko Matte olemassa? Name tagit. Mun mielestä donkeys, niitä ei ainakaan ole. Mutta se mikä ei lisättiin myöhemmin. Mun mielestä ei ainakaan karpetteja. Eikä name tageja. Voi olla kyllä. En minä tiedä, me ei johon. Se oli kyllä. Stain, iron, Oho. Ja Ihme. Final kolme question. Minut. How many rooms in trivia have presented a question? 30. Ei! mi? Cliffy. Hei. Hei. Cliffy. No. Cliffy. No. Har Eli... Hard and Clay. 29. 29. Hyv... Mitä? What? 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 Ja, uh... Uh, Vinyl Clash, how many rooms in the trivia branch have presented a question? What? Eihän täällä ole oo enää vähempää kuin 29. 30... Vena. Mä en edes tiedä. 31. Mihin sä menit? Mä otin saman. ETSÄ- <tuh> Oi että... Siis... Eihän... Eihän täällä oo vähempää kuin 29. Lyyfi, ainakaan voi ottaa samaa. Mutta eihän täällä oo vähempää kuin 29. Ota 31. Ota 31 seuraavaksi. Noni. 31. 31. Oho. Hyvä. Et va- Et varm- Joiks <coughs> Mä en edes pystynyt kikkaa Siis Ai. Mä en ihan dikkaa tästä Mene sinne niin Siis Glyffi <coughs> vie aina Aina joka ikisen villan sairaan Ihan nopee, aina nopee, Sairaan nopee ah, Mut tosiaan hei Me pääsin trivia läpi Ja nyt hei Nyt mä kysyn semmosen kysymyksen Mitä te haluatte että me mennään seuraavaksi? Elikkä Mä sanon Meillä on putsle sitten meillä on, sit meillä on, onks meillä edes muita? Putle Adventure, Boss Battle ja oli, ei, Labyrinthen. Adventure, Boss Battle. Siinä ne oli, on täällä vielä yksi. Labyrinth. Joo, sen mä sanoin kans. Ah, okay. Eli kertokaa, mitä te niistä haluatte nähdä. Ja me pelataan todennäköisesti sitä seuraavaksi. Koska me vähän skipattiin ton putslenkin kanssa, koska ei ollut motivaatio pelailla. Tää ei oikein motia pusleja ei. ei, mut hei, tosiaan, jos te käynyt tsekkaavia Glyffin kanavaa, käykää ihmeessä tekeen. Löytyy alapuolelta. Ja miksi mä oon pelannut F3-moodistaan koko ajan? En tiedä, mutta jos että kokin kanavaa käyneet katsomassa, niin käykää tsekkailemassa myös sitä videon alapuolen kautta löytyvästä kuvauksesta eli linkistä. Eikö? Kyllä. Joo. Ja nähdään tosiaan menin. ensi videon parissa ja se on sit vaan moi moi. Moro.